Rotariklubi halusi yhteistyössä kaupungin vastaanottokeskuksen kanssa järjestää tämmöisen hyvän mielenpäivän Fun Dayn, jonka ideana oli siis tuottaa iloa ja rentoutumista, hyvää mieltä ja vähän vaihtelua tähän vapaa-aikaan, mikä näillä sotapaineilla ihmisillä on täällä vastaanottokeskuksessa. Tapahtumassahan oli sitten lapsille tarjolla taidepajaa ja kasvomaalausta, kangaskassien värittelyä, ilmapalloja ja saippuapuplia. Sitten oli pihapelejä, monenlaisia, perinteisiä, suomalaisia. Ja sitten aikuisille, naisille oikeastaan oli rentoutumisharjoituksia ja tämmöisiä energisoivia harjoituksia. Kaikissa toiminnoissa oli tosi paljon osanottajia. Sitten me grillattiin makkaroita ja paistettiin muurinpohjalättyjä. Meidän vaihto-oppilas oli myös koko ajan paistamassa niitä ja kahvitarjoilu totta kai suomalaiseen tapaan. Rotareita oli meitä paljon, eli meitä oli noin 17 kaiken kaikkiaan tässä mukana tekemässä tätä päivää. Ja sitten meillä oli yhteistyökumppanina Parasta lapsille Tampereen yhdistys. Ja sitten oli Omat askeleet Petronellan joogakoulu, joka veti sitä rentoutumisohjelmaa. Ja sitten oli näitä lahjoittajia, lihajalostajia ja Kalevan Prisma, joka lahjoitti meille tuotteita. Että oikein tyytyväisiä voidaan olla koko päivän.